Junahan se siinä mennä mölkötteli. Jaha, se onkin nyt sitten. Puuhakassi on tyhjä. Mun pitäisi löytää jostain sellainen haara, missä menee runkolinja eteenpäin ja siitä lähtee sit vähän isommalla vaimennuksella menee läpi. Ihmettelen suuresti, jos minulla ei sellaista jossain ole, mutta ei löytynyt sieltä, mistä pitäisi löytyä. Ai ai. Alkaa noin antennikamatkin vähenemään ikävästi. Täshän niitä on ollut, mutta tässä on sitten sellaista perinteistä tavaraa. Tässä on sitä mulla oli jossain, mä en muista enää missä niitä on. Se on nyt vaan ei oo. Eikö tosissaan ole? Tuolla on ainakin jotain sen näköistä. Mikä tää on? Kun en näe. Onks tässä? Ei, tää on ihan normaali jako. Mikäs tää? Ei oo tääkään. Tää on normaali jako kolmosen. Ei käy. Tällainen ei käy. Tää nyt vaan in out 3,5 metriä jako. Me tarvittais nyt sellainen. Onks tässä? In out, mutta tässä ei lue paljon toi läpimenovaimennus. En tiedä, nyt on kuulkaas. Ihmiset aika kiperä paikka. Tarttis niinku tällainen 1,6 dB läpimenolla. In out. Mutta tässä on tarvittaisi vain yksi. Mielellään 7,5 dB vaimennuksella. Ei meillä taida enää olla. Kyllä mulla niitä joskus oli ihan älyttömästi. Täälläks tääkin? Olen nyt. Tässä on 1,7 dB läpimenovaimennus ja 8,5 dB. Tossa on haara. Ei niitä enää kuulkaas kauheasti täällä ole. Kyllä nyt vaan alkaa olemaan ikävästi sen näköistä toimintaa, että alkaa nämä sammiot tyhjentymään. Onko jossain paikkaa, mistä saisin roskiksesta hakea tätä tavaraa? Kun minä tiedän, että te niitä poistatte, niin minulle kelpaisi. Olisiko meillä F-liitintä? Niin kuin F:n jatko. Meillä F-liittinen tässä, mutta jatko. Jatko olisi kyllä kiva. Olisi niin ihana kuin olisi semmoinen F:n uros. F-liittimen uros. Siis niinku tällainen, mutta uros. Vähän harvemmas sellainen.
Meillä ei nyt taida sellaista ikävä kyllä tänään olla. On kyllä hyvin harvinaista. Tai harvoin sitä tarvitsee. Aina joskus saattaisi tarvita. Tänään on vähän ikävämmin asiat. Joutuuko tässä tekemään niin kuin johdolla sen jatkoksen? Se ei kyllä ole hyvä sekään. Joutuu tekemään. En mä nyt jaksa sitä tehdä. Voi voi. Syksy se on tuloillaan. Puiden lehdet tippuvat ja keltaisiksi muuttuvat. Kaikki on niin syksyistä, kylmää ja koleaa. Oi kumpa aurinko, oi kumpa aurinko. Tulisit ja lämmittäisit tätä meidän maan kamaraamme, jotta voisimme polskia vedessä, uiskennella joessa, poimia mustikoita ja syödä omenoita. Ihanassa lämmössä. Oi voi. Tulethan luokseni lämpö ja aurinko. Oi oi. Missä olet aurinko? Voisitko aurinko tulla tänne luoksemme lämmittämään? Ei näy. Aurinko on tuolla jossain piilossa. Lämpöä ei enää tule. On vain kylmää. EU kylmettää kaikki kansalaiset. Oi EU. Miksi EU viet meiltä lämmöt ja tuhkatkin pesästä? Oi EU. Minne olet viemässä meitä kaikkia kansalaisia turmioon ja hävitykseen. Siellä on testit menossa. Hyvältä näyttää. Testit. Mä pitäis löytää nyt tota... Ei me varmaan... mistään löydetä, mutta me tarvittais USB äänikortti jostain. Tosta laitetaan nyt toi on ton koneen himmeli. Toi laitetaan. Täällä on näköjään valot ollut. Tuntuu nyt vähän oudolta. Kyllä mä omasta mielestäni sammutin ne, mutta en mä tiedä nyt sitten, että onks käynyt jonkunlainen työtapaturma. Missähän meillä olisi? Meillä ei ole mitään käsitystä nyt. Missään nauhassa, näissä vanhoissa nauhoissa, silloin oli niin kovaa menoa siellä Hollolassa, että ei oikein sitä vaan ajateltiin. Mä muistan sen ajattelumallin kyllä, että huomasitte sitten muuten, kun toi valo välähti tossa, kun lähti monitori päälle. Niin tossa näkee, minkä näköinen käynnistysvirta tuossa demagnetoinnissa on, ja sen takia noita sulakkeita tuossa paukkuu. Joku 10 A kestää sen hyvin, mutta sitten kun me laitetaan tuollaista kolmosta ja kakkosta, kun me ollaan nimellisvirran mukaan näitä juttuja mietiskelty, niin loppukse. Nimellisvirran mukaan, sen virran mukaan, mitä joku juttu vie, nyt se on lopussa. Koitetaan vielä. Noin. Sitten nollataan toi mittaria.
No ja sit kelpaa se alku. Katsotaan suurin piirtein paljon sinne menee. Paljon sinne sitten menee. Tosta otetaan. No, se on jo sinne menne. Oliko se sitten 2004? Mitä se oli? Mistä mä löydän noin? Vai 2002? 2002! Missäköhän siihen oikeasti on? Toiko on nyt tuolla? Joo, toi on. Toi pois. Sitten, paljon siellä? 3 tuntia. 3 tuntia on tuo nauha. Se on sitten 9, 10, 11, 12. Selvä, laitetaan se äkkiä tossa pyörimään. Mikäs täällä on sitten tää vielä yksi? Kaksituhattakaksi pitäisi löytää. Missä se on? Ei se ole toi. ...2002 loppu jollain kasetilla liikin. Se on toi. Katsotaas nytte. Ei se ollut toi, mikä se nyt oli? Se on toi. Mä haluan päästä näistä niin, kuin niin sanotusti eroon täältä tallennuskoneella. Toista. No niin, nyt meillä on taas vähäsen täällä tilaa. Otetaan tosta nyt toi pois ja rippaus päälle ja limiitteri päällä. Mä yksi päivä tässä ihmettelin muuten sellaista hommaa, että miten tää on mahdollista. Nyt lähti. Sitten lähtee, toi on ok. Tosta. No. Missä viipyy? Ei tulosignaalia. Lähtisikö se tosta? Mikä ihme kanava? Ättö Cinema. Mikä tää tälläin kanava on ollut? No, koitas nyt. No niin, nyt lähti. Nyt laitetaan se kaappaus päälle, noin. Lähti tallentaa, sit kelataan tää alku. Saadaan ihan alkumetreiltä asti tää homma. Noin, ja nyt sitten antaa soittaa. Niin katsokaas, kun täällä on tällainen. Painaus mä nyt oikein se. Se ei nyt ottanut sitä. Nyt otti. Tällainen kanava täällä. Mä en yhtään tiedä, tällainen logo näkyy. En muista vuotta, enkä muista tällaista kanavaakaan. Jos joku muistaa, niin kertokoo. Nyt tallentuu. Vähän ääntä lisää tonne. Noin, nyt on tasot kohdallaan. 3 tuntia aikaa, limiitteri hoitaa. Toi on muuten hyvä limiitteri. Tää on muuten varmaan joku 80-luvun limiitteri, on sitten oikeesti sika hyvä. Ylehän ei näitä enää arvosta ja mua ahistaa varmaan maailman tappiin se kuljetustalon hävityskauhistus. Siihen on omat syntipukkinsa olemassa.
Niin tämän parempaa vehettä ei oikeasti ole olemassa. Toimii todella hyvin. Kattokaa itse, miten tasasta jälkeen tulee. Lähestulkoon samalla tasolla pompitaan. Joo. Nyt on sitten... Mitä tää nyt on? 8, 9, 10, 11, 11.50 pistetään. 11.50 laitetaan, ei kun laitetaan 11.45 kello herättää. 11.45, mistä mä löydän tota kellon. 11.45. Noin. 11.45 kello herättää. Sitten meillä on tota aamukahvin aika. 11.45. Hyvältähän tää vaikuttaa. Noin. Pianokin meni rikki. Täällä ei enää laittaa päälle, niin ei syty. Tänne mitään hiljasta on. En tiedä mistä hajos. Kun noi on tollasii tyhmiä laitteita oikeesti noi pianot. Siis vaikka tosta virtakytkimestä ton sammuttaa, niin oikeestihan se ei sammu. Siellä on sähköt. Siellä on hakkurilla koko aika sähköt ja mä en tajuu tollasta suunnittelua. Tuo on oikeesti ihan sairasta suunnittelua tollanen, mitä tänä päivänä tehdään. Sähköpiano, missä voisi ihan hyvin olla päävirtakytki. Eipä ole. Onko se niin hienoa, että joku juttu itlailee tossa ja on... On olevinaan tota sitten, onko se niin hienoa, että siellä on tota tällainen standby-virta, älytön ajattelutapa. Jos meillä on pitkät tota ajattelut, niin ei siinä ole mitään järkeä siinä. Ei siinä ole mitään järkeä. Paljon täällä on vielä. 1.5 teraa on jäljellä siirtoja. On tää kyllä tääkin. Kohtun kahvia. Ai ai ai. Niin. Meidän piti tota... Kattoo yksi juttu. Meillä tota täällä niin roskis on tyhjennetty taas vaihteeksi. Annetaan se sinne. Mä tarvitsen täältä. Mitä täällä tapahtuu? Mä riahun. Miksi minä riahun? Miksi Pasi riahuu? Tarvitaan tollanen. Kyllä kun nää menee niin solmuja. Noin, siinä olisi yksi. Mahdollisesti striimikone. Tässä olisi
olisi nyt sitten. Meille tota palomuurikone on tossa. Pitäisikö tän antaa? Ei tää kyllä hirveästi lämpene. Olkoon tosta tolleen. Siinä olisi nyt yksi kone. Tähän me tarvitaan vaan uusi softa. Tällaisia jos jollain on, niin saa lahjoittaa. Tarvitaan. Radiotoiminnassa. Tällaisia laitoksia. Tää lähtee nyt tonne kaappiin. Se lähtee radion kaappiin. Me tarvittais nyt oikeesti yksi äänikortti jostain. Mistä ihmeestä? Eiks missään oo? Eikö missään nyt oikeasti ole? Mikä tääkin on? Ei nyt. Nyt on huonot ajat koittaneet. Missähän niitä äänikortteja voisi olla? Yksi USB-äänikortti olisi kova sana. Hoho. Jaha, otetaan sitä kahvia. Joks se olisi. Noin. Musti äänikortteja tarvis saada jostain. Niitä on joskus ollut täällä, mutta enhän mä tiedä missä niitä on. Enkä mä tiedä onks niitä enää. Onks niitä enää edes niin kauheasti missään. Kun Windows XP ajalle oli niitä äänikorttejakin, oli niin paljon ja niillä pärjäs ja tääkin on nyt mutkalla ja miten tää voi olla mutkalla täällä? Eikö tätä mitenkä saa oikaistua? Ei saa. Tää on nyt tällaisella mutkalla täällä. On mutkalla. On nyt oikeesti ihan kauhealla. Se on mutkalla!